niin. Kansi on nyt haettu pajalta pois ja minä vähän pelkäsin, kun vein sen sinne, että onko se edes ehjä, koska kyseessä 30 vuotta vanha Norvanoksen kansi ja auton käyttöhistoriasta ei ole tarkkaa tietoa. Kilometriä siinä mittarin mukaan oli noin 270 000. Vaparikäytössä ollut tiedettävästi koko ikänsä. Ja onneksi se oli ehjä, eli pajalla siis koeponnestettiin, taso oikastiin ja sitten tutkittiin mitä tarvii vaihtaa, että siitä saadaan hyvää. Ja tultiin siihen tulokseen, että kaikki venttiiliohjaimet tarvitsisi vaihtaa. Siellä oli vähän kuumaa, mutta itse venttiileissä ei onneksi ollut kuumaa. Eli siinäkin mielessä hyvä juttu. Samalla tuli sitten uudet venttiilivarren kumit myös pesu, tarkastusmittaukset kaikkialle. Ja sitten vielä samalla otin siihen RC-tit. Pitäisi vähän paremmin virrata. Ja nyt olisi sitten kansi valmis tässä buildissa. Ja kellarinkin